Sami, tänään taululla 5-0 TPS vastaan. Millainen matsi oli? Ihan hyvä jääkiekkoottelu, että olen tyytyväinen joukkueen omaan suoritukseen ensimmäistä vaihtokierrosta lukuun ottamatta. Tultiin lepsusti pelin mukaan, mutta se, että onneksi oli ohimenevää, että ensimmäinen 1,5-2 minuuttia, niin sen jälkeen päästiin vähän enemmän siihen juttuun kiinni, mitä me joukkueena ollaan ja halutaan. Ja mun mielestä hyvä varma peli ja 5-0 varmaan kertoo aika hyvin tämän päivän tapahtumista. Oliko tässä kotona silloin syksyllä TPS haki pisteet, niin oliko tämä niin kuin mielessä, kun lähditte Turkuun ja että haluatte nyt niin kuin puhdistaa kilpeä? No en mä tiedä, oliko se muuten mielessä, mutta kyllä sitä siinä sivuttiin viikolla treeneissä ja ottelupalaverissa, että tietynlainen revanssin paikka ja halutaan niin kuin 3 pinnaa täältä ja etenkin puhutaan koko ajan siitä kevättä kohti menemisestä, niin sitä omaa peliä viedään eteenpäin ja ehkä se taas muutaman nykäyksen meni oikeaan suuntaan. Eli voittamisen tahto näkyy siellä kentällä myöskin tänään. Kyllä tämä joukkue haluaa voittaa ja kovasti tässä puhutaan voittamisen kulttuurista ja siitä, niin kyllä tämä nyt vaikuttaa siltä, että jonkunnäköistä voittamisen kulttuuri, että mä näen sen siinä, että pelaajat on hyvin määrätietoisia ja nälkäisiä ja eteenpäin pyrkiviä, niin sieltä sitä voittamista on aika helppo ammentaa. Valmentajalla myöskin varmaan se, että joukkue pelaa nollapelin, niin on iso asia. No totta kai se on hyvä asia, että maalivahdille ei ollut mitään järin isoa työmäärää, mutta tänään niin Pajarinen oli niillä hetkellä, kun piti olla hyvä, niin oli hyvä ja maltto niissä tietyissä tilanteissa, että ei ylipelannut eikä hötkyillyt turhan takia, että oli hyvä peli maalivahdilta. Kyllä. Itse vietät tänään syntymäpäivää, niin olisi tämä vähän niin kuin syntymäpäivä lahja pelaajilta myöskin sulle, että tuli voitto? No joo. Kyllä he tuossa laulu tulomatkalla, että se lämmitti vanhan miehen sydäntä, että kun nuoret naiset laulaa, niin se on aina kiva juttu. Mutta se, että pääasia, että voitettiin ja täällä on kiva juhlistaa nyt sitten synttäreitä tässä kotimatkalla, niin ostetaan vaikka yksi donitsi juhlien kunniaksi tuossa ja syödään sen, niin siinähän se on sitten. All right. Tuossa viikko sitten puhuttiin, että nyt eletään tämmöinen playoff, mini playoff tähän kevätkauden alkuun, niin mikä nyt, kun viikko on tästä mennyt ja pelit on ohi siltä osin, niin mikä on sun analyysis nyt tästä mini-playoffista? No joo, kyllä me oikeassa suunnassa ollaan, että aika hyvin pystytty niin kuin käsittelemään asioita tuossa pelien sisällä ja pelien välissä. Et HPK:ta vastaan oli niin kuin selkeätä hallintaa, pystyttiin pelaamaan, ihan ei kärsivällisyys riittänyt loppuun asti ja veny rankkareille tai voittolaukauskilpailuun asti. Ja sit siitä seuraavaan peliin, niin Kuopiosta iso lainausmerkeissä ryöstö, niin loi joukkueeseen hyvin uskoa ja tasainen paikallispeli IFK:ta vastaan osoitti, että henkisesti kuitenkin semmoinen tietynlainen asetelma on ollut, että kovasti puhutaan, että IFK on haastaja ja me ollaan sitten jotain muuta, mutta hyvin siihen henkiseen paineeseen pystyttiin vastaan ja voittamaan se peli. Sitten taas 3 hyvän voitetun pelin jälkeen tänne Turkuun tuleminen ja toi revanssin paikka tuohon edellinen peli hävitty heille, niin kyllä siellä paljon hyviä asioita ja tässä on kiva rakennella asioita kohti kevättä. Mutta, ja kuten tiedetään, niin pelihän ei koskaan tule valmiiksi, mutta nykäyksiä oikeaan suuntaan. Ja totta kai se on fakta ja kylmä tosiasia, että välillä se tulee aina pari askelta taaksepäinkin joissain tilanteissa, mutta pyritään aina positiivisen puolelle eteenpäin. Olen äärimmäisen tyytyväinen siihen, mitä tässä viimeisen 4 peliin on tapahtunut. Ensi viikonloppuna jatketaan sitten Ilves Tampereella ja Kalpa kotona, että hommat jatkuu. Mikä on sun analyysi siitä, että näkyykö tämän viikon aikana joukkueessa sellaista nousujohteisuutta? No en mä tiedä nousujohteisuutta, mutta mun mielestä se, että me osataan käsitellä asioita aika hyvin joukkueen sisällä, että ne asiat, mitkä on mennyt heikosti, niitä pystytään parantamaan ja oikeastaan ainut semmoinen pieni negatiivinen, että ennen IFK-peliä niin kuin harjoiteltiin, niin siinä ei oltu teräviä ja
se harjoitus meni vähän vihkoon ja se on oikeastaan semmoinen ainut, mihin haluaa niin kuin painottaa ja pelaajille terävöittää, että vaikka ne kaksi peliä olisi mennyt hyvin ja on vähän niin kuin semmoinen palauttelu, lainausmerkeissä palauttelupäivä, niin jäällä se ei saa olla mitään palauttelua, vaan halutaan, että jäällä mennään, vaikka ollaan lyhyt harjoitus jäällä, niin mennään terävästi ja määrätietoisesti ja näkyköön se sitten kotona lepäämisenä enemmän, mutta jäällä me ei voida niin kuin levätä. Ja se oli ehkä semmoinen ainut pikkukuoppa, mikä tässä matkalla on ollut. Mutta... Mikä, nyt ihan on... Mikä on nyt sitten joukkueen tulevan viikon ohjelma? Joo, tästä mennään nyt kotiin ja huomenna pidetään lepopäivä ja ensi viikolla harjoitellaan muistaakseni maanantai, tiistai, torstai ja sitten lauantaina matkustetaan Tampereelle, että tehdään määrätietoisesti töitä ja pysytään siinä suunnitelmassa, mitä ollaan luotu ja pyritään sitten reagoimaan aina tilanteen mukaan. Nyt kun ollaan silleen etuoikeutettuja edelleen, että päästään harjoittelemaan ja pelaamaan oikeastaan ainoana joukkueena Espoossa, niin siellä halli ammottaa tyhjyyttään muuten ja käytännössä se on meitä varten siellä ja Ringeten SM-joukkuetta varten auki ja kovasti tehdään hommia ja edelleen halutaan arvostaa sitä, että meillä on tämä mahdollisuus ja hyödynnetään se mahdollisuus parhaalla mahdollisella tavalla. Jos nyt katsotaan vielä hiukan sarjataulukkoa, niin siellä pisteero tai pelitero seuraavaan on kasvanut joka pelin jälkeen oikeastaan nyt, niin näetkö sen huonona vai hyvänä asiana niin kuin joukkueelle periaatteessa henkisellä mielellä, tulee siitä niin kuin, mitä mä sanoisin, että semmoinen taakka myöskin joukkueelle? En mä usko, että siitä koskaan mikään taakka niin päin tulee, että piste keskiarvo karttuu ja kaverilla vähän pienenee. Että mun mielestä se olisi enemmän ehkä taakka, jos ei itsellä niitä pisteitä olisi ja olisi hätä kerätä niitä. Mutta niin kuin, kyllä tässä kuitenkin fakta on se, että nämä kuusi joukkuetta, jotka tässä hakkaa näitä pelejä, niin kaikki joukkueet ovat jo playoffeissa ja kyllä jokaisen toive ja tavoite varmaan on kehittää sitä peliä. Liikaa ei nyt saa mennä niihin pisteisiinkään kiinni ja miettiä liikaa pisteiden kautta. Kun runkosarja, jos pelataan tämänhetkisen suunnitelman mukaan, niin kun runkosarja päättyy, niin siitä on tasan viikko ja pelataan playoffeja. Jos tässä pelkkiä pisteitä miettii ja sitä kilpajuoksua jostain ykkös-, kakkos- tai kolmospaikasta ja unohtaa sen kokonaiskuvan sen pelin kehittymisestä, niin siellä voi tulla yllätyksi. Niin mä vähän viittaan ainakin siihen, että kun viime vuonna oli se iso pisteero, joka sitten hupeni siinä viidessä ottelussa, mistä itse asiassa Hesarissa itsekin puhuit, niin tuleeko siinä semmoinen sitten, että pelko? No en mä tiedä, siis, no jollain tapaa mä oon käyttänyt sellaista tietyllä tapaa ehkä semmoista sanaa kuin menettämisen pelko, joissain asioissa, että esimerkiksi tämä Kiekko Espoo IFK paikallispeliasetelma, kun kaikki sitä höyhöttää koko ajan, että kun Espoo on suosikki ja Espoo on voittanut aina IFK, ja mä en halua niin kuin ajatella sitä asiaa silleen, että jokainen ymmärtää, että mikään puu ei kasva taivaaseen asti, ja se päivä tulee, että me hävitään IFKlle, ja joku toinen joukko, joka on voittanut aina jonkun toisen, niin jokainen tulee joskus häviämään. Se on ihan pommin varma asia, että sitten semmoinen menettämisen pelko siitä, että me nyt ollaan hallittu jotain. En tiedä, onko näillä isoilla valtion päämiehillä tai jollain hallitsijoilla niin menettämisen pelkoa sen vallan menettämisestä. Sä oot just niin hyvä joukkueena ja hyvä yksilönä, kun se sun viimeinen suoritus on. Et ihan turha on katsella taaksepäin, vaan mennään eteenpäin ja jokainen tilanne otetaan uutena, mikä tulee vastaan ja yritetään olla mahdollisimman hyviä niissä ja haetaan se meidän oma arvo niistä. Että ne pisteet, mitä on kerätty, olla onnellisia niistä, mutta lisää tarvitaan ja halutaan tosi nälkäisesti. Mitä nyt joukkueelta vaaditaan, että tämä pisteero esimerkiksi säilyy? No sitä, että me pelataan näitä pelejä eteenpäin ja annetaan joka ilta kaikkemme ja jokainen nyt on varmasti tähän mennessä ymmärtänyt sen, että jos me pystytään pelaamaan sillä tasolla, mihin meidän taidot edellyttää, niin meillä on kaikki mahdollista.
Että totta kai meidän pitää arvostaa vastustajia, että vastustajat tekee kaikkensa kehittääkseen omaa peliä, ja jos he kehittyy, niin meidän pitää kehittyä siinä rinnalla mukana ja pysyä siinä kilpailussa. Että tota, kaikki mahdollisuudet on, nyt pitää vaan omat kortit osaa pelaa oikein ja säilyttää pää kylmänä eikä miettiä mitään pisteeroja tai muuta, vaan tehdä töitä. Ja ei tämä ole maailman isoin asia. Tuolla on pelaajia, jotka tavoittelee MM-kisapaikkoja ja olympiakisapaikkoja. Tämä on tärkeä juttu, mutta tässä on paljon niin kuin pelissä, ja pelkästään niin kuin yksittäisten pelien tai sarjan mukaan ei kannata miettiä, vaan sitä kokonaisvaltaista kehittymistä ja sitä, että nämä pelit jatkuu ja pelien päättymisen jälkeenkin on vielä elämä. Sami, nauti sun juhlapäivästä voiton kanssa. Hyvää synttäriä vielä. Onnea. Kiitos paljon. Aivan. Kiitoksia Sami haastattelusta ja vielä kerran munkin puolesta onnea ja pidä hauska päivä. No niin, kiitos paljon, moi. 5-0 päättyi ottelu. Millainen oli peli? Mä voin vaikka aloittaa siis pelaajan näkökulmasta. Mun mielestä pelattiin ihan ok hyvin peliä. Nyt ehkä mikään kaikista paras peli, mitä nyt tässä on ollut, mutta pystyttiin pelaamaan omalla tasolla. Alku oltiin vähän nukuksissa, mutta tota, saatiin siitä hyvin pelikäyntiin ja maalivahti pelasi hyvin nolla tänään, niin piti meitä siellä koko ajan voitos kiinni. Niin Tiia, tosiaan nollapeli sulle tänään. Kerroks vähän, miltä se pelaaminen tuntui maalissa ja tuliko se nolla helpolla tänään? No en mieti, että tuleeko se ikinä helpolla, mutta joukkue pelasi hyvin. Tuli muutamia pahoja paikkoja, mutta ei sen kummempaa. Että oli mukava pelata ja joukkue pelasi hyvin. Aivan. No, kerro sä, Tiia, vähän sen siitä ylipäänsä tänään. Et siinä oli esimerkiksi siinä oli yksi tilanne, oli, että tuli pieni yhteen törmäys. Niin mikä niin kuin, sattuiko sinun pahasti siinä vai? Ei sattunut pahasti. Vähän vaan päähän osui joku, en tiedä, joku vartalo, mutta ei sattunut pahemmin. Nyt on joukkue taas jo voittoputkessa, niin miten se sitten, millainen tämä voittoputki on nyt teillä ollut, tai miten niin kuin te olette käsitellyt tätä? No, en tiedä, mitenkään sille ehkä erityisesti käsitelty, mutta tavallaan ollaan pystytty voittamaan kovia pelejä nyt heti pitkän tauon jälkeen, pystytty pelaamaan sillä omalla tasolla, niin, mutta myös ollaan nähty se, että ei olla nyt, tai pystytään parantamaan koko ajan, että halutaan parantaa sit peliä. Ja sitä kautta ehkä sitten ollaankin pystytty voittamaan monia kovia pelejä tässä tutkeen, ja halutaan jatkaa samaa rataa nyt eteenpäin. Sami tuossa puhui viikko sitten, ja äskenkin keskusteltiin Samin kanssa, että tämä viikko oli semmoinen mini-playoff, niin miten pelaajien näkökulmasta, tähän voisit molemmat vastata, niin miten pelaajien näkökulmasta niin tämä mini-playoff näyttäytyy? No, itse olen saanut pelata paljon ja on pysynyt semmoinen hyvä pelituntuma koko ajan, että olen kyllä tykännyt ja on kiva, että on näin tiuhaan tahtiin pelejä. Retu. Kovaa on kohtia ollut, kuten sitten playereissakin on, mutta toki oli pitkä tauko tuossa peleistä, että niin kuin on sit nauttinut myös ihan hirveästi, että on päässyt pelaamaan näin lyhyessä ajassa. Sitten pitää vaan muistaa palautumiset ja syöminen, lepääminen, peliä ja treenien ja muun elämän välillä, niin homma rullaa. Tänään oli vastus TPS ja peli päättyi siis 5-0. Edellinen ottelu kotikaukalossa TPS vastaan päättyi turkulaisille, niin oliko tässä joukkueelle myös semmoinen revanssin paikka? No siis joo, ehdottomasti lähdettiin, että kyllä se, vaikka siitä nyt on hetki aikaa siitä tappiasta TPS vastaan, mutta kyllä se kaikilla oli muisti, se haluttiin ehdottomasti lähteä voittaa vähän revanssia siitä viime pelistä, että ei oltu silloin todellakaan parhaimmillaan me, että päättiin nyt sitten pelaa tämä revanssipeli ja saatiin sitten nimimme. Tiia, oletko samoilla linjoilla? Joo, samoilla linjoilla. Itse en ollut silloin maalissa, mutta samalla niin kuin sivullaan joukkueen kanssa, että lähdettiin parantamaan ja onnistuttiin.
Ja maalivahdin näkövinkkelistä, jos katsotaan joukkueen puolustuspelaamista. Tänään tietysti nollapeli, mutta ylipäänsä, niin miten sä näkisit niin kuin joukkueen puolustamisen tällä hetkellä? Kyllä se mun mielestä paranee koko ajan. Mun mielestä yleisestikin tällä kaudella on ollut parempaa kuin viime kaudella. Että on ollut mukava pelata ja pystyy luottaa kaikkiin pakkeihin, niin ei siinä mitään. Miten sitten puolustajan näkökulmasta maalivahtipeli on onnistunut tässä tällä kaudella? Kun sanon, että nyt niin kuin, varsinkin tämän tauon jälkeen, niin musta tuntuu, että kommunikaatio puolustajien ja ainakin omalla kohdalla on huomannut, että on niin kuin, kehittynyt tosi paljon. Ollaan, niin kuin, just tulee jotain rannikiekkoja tai jotain, niin saadaan ajatella samoja asioita, puhutaan siellä selkeästi ja päädytään niihin oikeisiin ratkaisuihin. Välillä sitten ehkä tulee väärä huuto tai ei kuulu tai tulee eri huutoja, mutta siis mun mielestä siinä ollaan nyt ainakin mennyt eteenpäin. No. Tiia, pakko kysyä, tässä vierellä seisoo pelaaja, joka pelasi keskiviikkona 200 ottelun, niin miltä tuntuu pelata tämmöisen konkarin kanssa joukkueessa? No Reto on hyvä tyyppi, että just se, että vaikka saa niinku 200 ottelua nyt itselleen, niin ei se niinku nouse hattu, että vielä se on samanlainen työtelijäs Reetta, mitä ennenkin, että ei sitä silleen huomaa muuta kuin, että kokemusta on ja on rauhallinen kentälleen. Mitäs Koppi muisti häntä tuosta ottelumäärästä? Ja mitä? Miten Koppi muisti Reettaa? Tämä on vielä Tiialle tämä kysymys. No siinä totta kai se tuli esille sitten, mutta ei siinä mitään kummempia. Reetta, tosiaan onneksi olkoon 200. Ottelu tuli keskiviikkona tänään 201 peliä. Miltä se tuntuu, että noin paljon pelejä on nyt hyvällä? No siis, kyllä se oli aika yllätys itsellä, varsinkin kun katsoin sitä, että on 10 kautta, tai sitten menin katsoa itse, että 10 kautta pelannut tässä, niin on se, olen pitänyt itseäni nuorena, ja mähän olen nuori, vai mitä? Niin 10 kautta on kuitenkin aika pitkä aika, että tavallaan, mutta ei siis hienoa, että on tullut, ja varmasti tulee vielä lisää, että ei tässä vielä loppusuoralulla lähelläkään. Aivan, aivan. Vielä ainakin tulee toiset 200 peliä. Että. Sitä voidaan katsoa. Aivan. Mikä on sulle jäänyt päällimmäisenä muistona mieleen, nyt jos katsotaan taaksepäin tätä 10 vuotta ja 200 ottelua? No kyllä ehdottomasti siis Suomen mestaruus. Suomen mestaruus Espoossa toisessa kautena. Ja se koko joukkue sillä kaudella ja sitten... Sitten mä muistan kyllä, kun mä tulin, pelasin ekat naisten liigapelit, tai silloin oli naisten SM-sarja, niin ne muistaa, tultiin itse asiassa Nuutisen Emman kanssa silloin Espoon Bluesia pelaamaan playerit ja muutama sitten runkosarjapeli, niin ne oli jotenkin, kun oli ihan sellainen pikkutyttö. Ja kaikkien isojen kokeneiden pelaajien seurassa, niin se on se, mitä muistaa elämällä nyt, että on saanut pelata hienojen tyyppien kanssa ja näin. Millä tavalla silloin, kun nuorena tyttönä tulit joukkueeseen, niin millä tavalla se otettiin sinne sisälle? Tosi hyvin otettiin, että toki ruukien hommat tuli tutuiksi. Loppukausi oltiin siellä, mutta sitten oli kiva, kun Emma on samaikäinen kuin mä ja sitten oli sellainen kaveri siinä, että uskalsi vähän rohkeammin tulla itsekin siihen niin kuin tavallaan olla oma itsensä nopeammin kuin, että olisi tavallaan ihan yksin tullut, mutta meillä oli siellä muutama muunkin junnu ja mun mielestä otettiin tosi kivasti vastaan kyllä silloin joukkueeseen. Onko se muuttunut jollain tavalla nyt, kun mennään tähän päivään, niin se miten ruukit otetaan vastaan? No mitenköhän, ei se varmasti, jos nyt kysyttäisiin meidän nuorimmilta, niin varmasti olisi ihan hyvillä mielin, että hekin on otettu hyvin vastaan, mutta kyllä mä sanoin, että ruukien hommat on nykyään paljon lepsumpia kuin mitä ne on ennen ollut.